Inka tässä, hei. Aina kun mä tuun Suomeen, niin ekana väännän radioni auki ja kuuntelen tätä radioasemaa, että kuuntele sinäkin. Raikkaan tulahduksen Suomen talveen tuo Inka. Inka on Jukka Kuoppamäen tytär, joka on pitkään asunut Saksassa, mutta nyt osallistuu täällä Euroviisuihin ja lämmittää meitä myös uudella sinkulla Ruususen unta. Miltä Inka Suomi pienen tauon jälkeen on taas näyttänyt? Ihanaa, kun näkee taas lunta pitkästä aikaa. Tää tuntuu vallan mukavalta. Millaiset muut asiat, kun tää talvi ja lumini on sulle Suomessa tärkeitä? No, se tuntuu tietysti uskomattomalta, että ihmiset kadulla puhuu mun äidinkieltä, niin mitä mä en muuten oikeastaan kuule kuin muutamalta harvalta yksilöltä, ja se lämmittää. Ja kaikki tää tämmönen perussuomalainen ruisleivästä lenkkimakkaraa, niin tuntuu kyllä hyvin nostalgiselta. Millaisia ihmisiä me suomalaiset ollaan? No, mun mielestä suomalainen on siis maailman tunne ihmisin tässä maailmassa. Et siinä vaiheessa, kun tulee maailmalla hitaat, niin tanssilattia kyllä tyhjenee. Ja meillähän se on just toisinpäin. Että vaikka kuinka väitetään, ettei suomalainen puhu eikä pussaa, se on kyllä bullshittia. Nimittäin jääkarhun sydän on tosi kuuma. No, sä tuut kovin musikaalisesta perheestä. Miten tässä ihan viime vuosina, niin millaista osaa musiikki on näytellyt sun elämässä? No, onhan se aina näytellyt ihan pikkulapsesta asti. Siinä mielessä näytellyt osa, että mun isäni 20 vuotta kumminkin oli baanan päällä. Ja mun omassa elämässäni se on aina ollut tärkeää, että mä oon ihan ekoista luokista asti käynyt koulun kuorot läpi ja kirkkokuorot ja ynnä muuta. Ja sitten myöhemmin perustellut omia bändejä kalypsosta hard rockiin. Että kyllä se on aina ollut keskeinen asia. Ja sä oot ilmeisesti koko ajan itse tehnyt musiikkia, säveltänyt ja sanottanut. No, en nyt ihan aina, mutta kyllä kumminkin nyt varmaan lähemmäs 10 vuotta on jo tehnyt. Mutta en aina, en silleen niin kuin tarkoituksellisesti. Kuhan nyt on vähän rustannut välillä. Mutta et sulla on kuitenkin siellä pöytälaatikossa kappaleita vielä on, odottamassa. On, ja kyllähän niitä tulee. Että tässä välillä tuli Emilia, se oli niin paljon semmoinen niin keskeinen asia, että siinä välissä niin kuin parin vuoteen ei kyllä tullut tehty yhtään biisiä, mutta nyt te taas alkaa pulppuamaan. No, ootko tehnyt Emiliasta yhtään kappaletta? On, totta kai. Niitä ei voi välttää, mutta Millaiset aiheet sulle on läheisiä? No, kyllä mä eniten elämässäni mietin näitä tunne-elämän juttuja. Että varmaan niistä syntyy eniten kamaa mulla ainakin. No, milläs mielin sä lähdet Euroviisuihin? Hyvin mielelläni, mutta siis ainakin siitä tulee upea keikka-alaimus. Mä en niin kuin tietokoneaikakauden lapsena ole tottunutkaan siihen, että joka pillin ja jousen takana istuu ihminen. Että se tulee olemaan mulle aivan varmasti elämys. Ja musta on hirveän mukavaa, että mä pääsen tutustumaan pariin kollegaan siellä. Ja tää on hieno tilaisuus ja mä menen sinne erittäin mielelläni tietysti. Oletko sä Saksasta käsin seurannut näitä Euroviisuja? Aina. Sydän syrjälläni. Paitsi viimeisenä vuonna, kun Emilia syntyi, mulla jäi sen väliin. Se oli just niin siinä synnytyksen kieppeillä, että mä unohdin koko homman. Minkä takia Suomi ei ole koskaan pärjännyt? Oho, vaikea kysymys, kun tietäs. Mä en osaa niin tarkkaan analysoida, mutta musta tuntuu, että Suomen pitäisi yrittää viedä sitä ulos, mikä on sen niin kuin vahva puoli. Et mä en ehkä Suomeen näe silleen kovana show-kansana. Suomalaisen tunne ei ole niin hirveän kova äänistä ja räikeitä kuin ehkä jossain muualla Euroopassa, mutta se on hyvin syvää. No, onko meissä jotain samaa kuin saksalaisissa, koska nekään ei ole koskaan pärjännyt Euroviisussa? Mä luulen, että on aika suuri ero kumminkin, mentaliteettiero, niin kuin kaikissa muissakin kansoissa. Tiedäpä sitten häntä. Ainakaan niin kuin, silleen menestyksekkäiden biisien matkiminen ei ole varmastikaan hyvä resepti. Jotain omaa pitää kyllä olla. Me ei nyt päästä näitä Euroviisuja ennakkoon kuuntelemaan jännitystä piisaa tuonne helmikuun 3. päivään saakka, mutta sen sijaan tässä on kovasti nyt radiossa kuultu sun uutta sinkkua Ruususen unta. Millainen laulu se on? Se kertoo semmoisesta niin kuin selkänsä saaneesta sydämestä, joka
verhoutuu orjan tappuroihinsa, pitääkseen ihmiset loitolla ja kumminkin siellä jossain syvällä sitten toivoo, että joku kuulisi tämän tilanteen, huomaisi tämän tilanteen ja raivaisi ne risut pois siitä. Ja niin, semmoisen tilanteen on varmaan aika moni meistä kokenut, minä tietysti myös muutaman otteeseen. Siitä se on syntynyt se laulu. Oliko sulla ihan semmoinen selkeä hetki, jolloin sä tämän biisin päässä synnytit? Joo, tämä tuli kerran itse asiassa. Mä löhösin olohuoneeni lattialla ja se vaan niinku rupesi soimaan päässä, että se tuli silleen. Millainen tiimi sulla on ollut tekemässä tota biisiä ja mahdollisesti sun uutta tulevaa materiaalia? No meitä on semmoinen 5 Pekan tiimi, eli Arja, Timi Sonista ja Rami Alanko ja Pete Alanko, jotka eivät ole veljeksiä. Mä oon tästä tiimistä erittäin onnellinen. Me tullaan erittäin hyvin toimeen. Yhdessä sitten pusataan. Mä teen sanat ja sävelen ja semmoisen ihan rough arin siihen, että sitten niinku hiukkasen kuulisi, mikä on meininki. Kun meillä on semmoinen välimatka ainakin nyt vielä, ettei niinku pysty suoraan korvaan kuiskuttamaan, että miten tämä pitäisi mennä. Sitten mä lähetän kasetit ja sitten siitä lähtee systeemi syntymään. Ja sieltä on vielä tulossa vaikka mitä? Kyllä, toivon mukaan. Meininki olisi kyllä semmoinen. Jäädään odottelemaan. Oli oikein mukava jutella sun kanssa. Hyvää jatkoa ja paljon onnea Euroviisuihin. Kiitos.